Tervetuloa taas Niittytilan kanavalle. Tällä kertaa meillä on esittelyssä lännen tulppanipuu, eli latinalaisesti nimeltään Liriodendron tulipifera. Lännen tulppanipuu on kotoisin Pohjois-Amerikan itäosista ja siellä sitä kasvaa luontaisesti. Se kuuluu magnoliakasvien heimoon ja on luontaisilla kasvualueilla yksi kookkaimmista kukkivista lehtipuista. Luontaisella kasvualueella lännen tulppanipuu on nopeakasvuinen ja siitä voi tulla jopa noin 30 metriä korkea ja 20 metriä leveä puu. Suomessa siitä voi sen sijaan kasvaa noin 2–6 metriä korkea pensas tai pieni puu. Kiinassa puolestaan kasvaa toinen tulppanipuulaji, eli Kiinan tulppanipuu, Liriodendron sinense, jonka lehdet ovat kookkaammat kuin lännen tulppanipuulla. Lännen tulppanipuusta ja Kiinan tulppanipuusta on risteytetty lajikkeita, joissa yhdistyvät molempien ominaisuudet, ja usein nämä lajikkeet saavat lännen tulppanipuulta paremman talven kestävyyden ja Kiinan tulppanipuulta suurempikokoiset lehdet. Ja yksi tällainen hybridilajike on muun muassa Chapel Hill, joka on talvehtunut puutarhassamme talvisuojauksen avulla. Tulppanipuun lehdet ovat koristeelliset. Ne ovat niin sanotusti lovipäisiä ja niissä on 4 terävää liuskaa. Ne muistuttavat vähän kansanomaisesti sanottuna hieman T-paitaa. Lännen tulppanipuun lehtilavan pituus on noin 7–15 senttiä ja väriltään lehdet ovat päältä tummanvihreitä ja alta hieman sinivihreitä. Ja lämpimänä syksynä ne voivat saada oranssin tai keltaisen sävyn, mutta tänä syksynä omat tulppanipuumme eivät ehtineet pudottaa lehtiä ennen talven tuloa. Ja tämä voikin olla talvella ongelmallista, koska isot lehdet keräävät helposti lumipainoa. Lännen tulppanipuu voi kukkia kesä-heinäkuussa, kun se on saavuttanut yli 10 vuoden iän, mutta oma tulppanipuumme ei ole vielä tähän mennessä kukkinut, vaikka ikä sillä on nyt yli 10 vuotta. Kuppimaiset tulppaania muistuttavat kukat ovat noin 4–5 senttimetriä leveitä ja ne sijaitsevat magnolioiden tavoin oksien kärjissä. Kukissa on vihreänkeltaisia ja oranssinjuovaisia kehälehtiä. Ja jos pölytys onnistuu, niin ne tuottaa noin 5–8 senttimetriä pitkiä siemenkäpyjä. Parhaiten tulppanipuu viihtyy aurinkoisella paikalla ja se viihtyy tuoreessa sekä vettä läpäisevässä ja hieman happamassa hiekkasavimaassa. Lännen tulppanipuu on talvehtunut taimistollamme länsirannikolla kolmosvyöhykkeellä ongelmitta. Ainoastaan kesällä ja syksyllä voimakkaat tuulet ovat olleet sille ongelmallisia. Puun lehdet ovat isoja ja lehtiä on oksissa paljon, joten tuuli tarttuu lehtiin helposti. Tämän vuoksi puusta onkin katkellut kovilla tuulilla oksia ja latvuus on kertaalleen katkenut. Tulppanipuulla voi käyttää ensimmäisenä talvena talvisuojausta, mutta vakiinnuttuaan sitä ei tarvita.